Tervetuloa Sipojätkepalle. Tällä kertaa jatketaan tuon meikä M52 Turbo E30 laittamista ja nyt koska sillä ohjeistajattomien hommat on vielä kesken ja ne on sillä alimpana, niin tehdään ne ihan ensimmäiseksi. Ja tässä nyt tämmönen ohjeistajattopumppu-tilanne, eli tässä on tämmönen M52 pumppu, mikä tuossa koneessa on alun perin. Mutta kuten huomaatte, silloin kun nämä hihnat on linjattu ja on käytössä tämmönen S50 suoratilka tai se on samalla kuin M50 se valuu, niin nämä reijät ei ole niin samalla tasolla tässä, eli tänne pitäisi tehdä aika tarkat semmoset sovitusreijät tänne ja muokata tämän taimpekiinit ja muuta paskaa tälle näin. Eli sen jälkeen näitä M52 pumpuja ei pystytä käyttämään, niin tuomasta ei tuotu siihen pistää hylkyyn. Tämä on sitten tuosta Petri-autosta tämmönen Vickersin valmistama ohjeistajan pumppu. Tämä on ihan paskana tämä pumppu Petri-autosta. Tämä ei tehostelee silloin kun mitä ittiä haluttaa ja pitää meteliä sun muuta, niin sen takia tämä tosiaan Petri-autossa ei ollut. Tähän niin otettiin hommata vaikka ja mitä pumppua tähän tilalle, eli monesti kun otat katsoa vaikka M50-koneeseen näitä ohjeistajan pumppuja, niin uusia tai siis kunnostettuja, ne on ZF-iä. Ja oli homma löytää, palistopaikkaa me löydettiinkin sinne pumppu, mikä möi, tai semmonen firma, joka löytää tätä Vickersin pumppua, ainakin niin osanumen perusteella oli eroteltu se ZF ja sitten tämä Vickers pumppu, ja vaikka me tilattiin sieltä tämmönen näin, niin sieltä tuli tilalle ZF, ja vaikka nämä näyttää hyvin pitkälti samanlaiselta vehkeeltä, täällä on vain lähöt sun muuta, ja täällä on semmonen kriittinen ero, että mä en tiedä näkyykö se ehkä tästä näin, mutta tässä ZF:ssä nämä kaikki reijät on symmetrisesti, mutta tässä Vickersissä tämä, ehkä en tiedä näkyykö se, niin tämä yksi pultireikä ei ole samassa kohdassa mitä ZF:ssä. Ja sitten kun nämä pumput tulee, aina kun sä ostat käytetyn, ei käytetyn kun ostat kunnostetun, ne tulee tämmöisenä, eli ne tässä siitä tähän uuteen telineeseen, tai vanhaan telineeseen. Niin koska yksi pulttireikä on tässä Vickersissä eri kohdassa mitä ZF:ssä, niin se on vähän perseestä, jos sulle tulee tämän pumpun osanumerolla tilalle tämmönen kunnostettu ZF, niin se ei passaa tähän telineeseen paikalleen. Me yksi ostettiin, lähetettiin takaisin, koska oli tosiaan vääränlainen. Se toista paikasta tilattiin kans tänne Vickersi, niin vittu ZF tuli tilalle. Okei, se ei ollut ZF, mutta siis ZF runkoon ja no ei passaa. Niin tehtiin tosiaan sellainen ratkaisu, että Petri otti tästä minun pumpusta telineen omaan autonsa, että se sai autonsa ajoa, koska niin kuin varmaan tiedätte, niin meikä auto ei ollut viime kesänä ajossa. Ja nyt mulle jäi tilalle nyt tänne ZF-pumppu ja paskalainen pumppu, mistä ei passaa teline minun pumppuun. Niin. Jotta tämä tilanne ratkiaa, tilasin IP:stä jonkun halvimman paska ZF-pumpun, mikä löytyi. En tiedä, pellaako, veikkaan, että ei. Mutta tää on tosiaan samanlainen ZF, mikä mullakin on tämä varmasti toimiva, mikä on ollut paikallaan. Tämä on hiljaa ja tehostaa, niin sehän riittää. Niin. Otetaan tästä tämä teline. Pumpun kunto on täysin arvotus. Veikkaan, että ei pellattua maksoi 30 posteineen, niin otetaan tästä tämä teline helvettiin. Ja koska mulla on kaikki niin nättiä ja puhasta omassa autossa, niin pussataan ja maalataan ja sitten pultetaan paikalleen. Ja sitten tosiaan vielä se jäähytin kierrukka, mikä on siinä mulla oli, niin se on sen tilalle kävin teettää sen letkun, mikä tulee suoraan sinne ohjausvasteen palluuseen ja nämä menee tonne säiliöön, niin tänne yksinkertainen, niin tommosen kehittäjä, niin saahan sekin pelaamaan. Ja joo, ruvetaanpa tämmöinen. Joo. Nuo tarvitaan mä en kyllä yhtään missään. Mäkin on. Tää vittua tälläkin. Tuo on paskana, eli se menee roskiin. Aha. En tiedä mikä tämä
hihnapyörä on minua, mutta no puistetaan tämä ensimmäisenä. Ja osien puhistuksesta niin mä normaalisti käytän ihan vaan painepesuria ja sitten Wurthin pinelit ja sitä laimennettuna huiskii jollakin vehkellä päällä harjaa ja painepesulla pessee, niin saa tämmöiset paskoiset lähes kuin uusia, mutta nyt on vielä sen verran talvi tosi, että meidän hallilla ei ole reet pistetty päälle tänne näin, niin käytetään toista keinoa, eli jarrucleaneria ja tähän mennään se puhdistuspuhumissa aivan himona tai jarrucleaneria, niin tähän kannattaa ostaa ihan vaan vaikka tämmöisissä isoissa paketeissa. Ostin tämmöisen ison paketin muistaakseni 3 euroa tölkki, ettei hirveän kallista. En oo tästä PRF... Ui saatana. Kannatti melkein tökätä. Muualla tuohon kylkeen. En oo PRF-ni käyttänyt, kokeilaan pelaako tämä. Nyt äkkiä tehdään tämä tölkki loppuun, koska mulla on reikä tässä näin. No niin, ja pari minuuttia myöhemmin tilanne on tämän, eli se on se messinkiharjalla ja jarrucleanerilla vähän suihki ja hinkkasi ja siitä tuli jo tämmönen näin ja ei oo mikään puhtauden perikuva vieläkään, tai siis on vähän puhas, mutta alumiini hapeittunut, niin seuraavaksi pestään tämä Black Smoke Racingin tappa, eli ruiskitaan maalia päälle, niin saadaan sitä hyvän näköinen. Maalivalintana tänään on vannehopeaa suoraan spraypurkista, eli vanha purkki. Ei tarvitse pistää paksua kerrasta, kunhan väriin. Se on siinä, ja kunhan sitä kuivahtaa, niin se on niinku uusi alumiiniosa. Niin. Eli tähän mä olin auton moottoriosat on tehty, kun joku on aina kysynyt, että miten ne voi näyttää niin hyvältä. Niin ei muuta kuin pessee ja vannehopea päälle, ja ne on niinku uusia nuo alumiiniosat. No niin, ja nyt kun se on pesty, niin pistetään pää läjää. Eli tästä nämä väliaikaiset puutut toisiin ja läjää. Nonni, se olisi nyt valmis pistetty paikalla, eli ruotaanpa se tonne koneeseen kiinni. Se on melkein niinku uusi. Se varmaan tuolle vanhalle autolle välttää. No niin, ja nyt pistetään heti ohjastasti öljyä, ettei unohdu pistää sitä tänne näin. Niin. Elikkä ihan vaan perusautomaattivaihteista öljyä. No niin. Koska se ei siitä hirveästi sulisi, kun lyödään käyntiin. Ja siinäpä menee paikalle ja loputkin apulaitteet ihnoineen. Niissä ei nyt mitään ihmeellistä, eli siirrytään eteenpäin. No niin, koska tämä Sinkuanos M52 nokkasen akseli asetunturi ei oikeastaan ole yhteensopiva tuon Megasquidin kanssa, niin kuin tuon KDFin kanssa ei ollenkaan mulla käytössä ollut tulppana tuossa noin, niin vaan tämä anturi tommoseen
HAL-anturiin, koska tämä ei ole oikeastaan, tämä ei ole VR eikä HAL-anturi tyyppinen tämä Orkis tässä Sinkuanoksessa, niin tämä voi käyttää, niin vaihdetaan tämä tästä näin pois, eli tempasta tämä meikäläisen tulppa vaan tästä vekee ensinnäkin. Ja sitten tosiaan minä voisin tämän pistää vaikka samanlaisen, voi vittu siinä on tuo letku eessä. Jep, eli olin tosiaan sanomassa, että tämä pitää korvata tämä anturi tästä näin. Ja olisi voinut pistää sen samanlaisen Serry HAL-anturin, niin kuin Petrilläkin on tuossa omassa M50 turbossaan, mutta minä muistin vähän liian myöhään ennen kuin oli niitä tilattu, että tähänkin tarvii, niin hommasin tämmösen tuplavannos M50 nokkaakseen anturia. Kuten huomaatte, niin tämä on niinku moottorin sisään oleva osa on niinku identtinen tässä, mutta toisin kuin tämä Sinkuanoksen Orkis, helvettiin tuosta, niin ei ole halli, mutta tämä on HAL-anturi. Toi itse vielä vähän modernimmin HAL-anturi, tämä toimii 12 voltilla eikä 5 voltilla, niin se on siinä mielessä luotettavampikin. Niin. Tämä tosiaan menee tänne vaan kun survastaa ja pyöräytetään pultti. Se on tosiaan anturi siellä ja sitten tämä johto, niin tästä nyt, se nyt varmaan kameralla näin, mutta tuosta pari haittaa otin tuolla veitellä pois, niin mä saan tämän tästä tuonne paikalleen noin, niin nyt siinä meikäläisellä on. Niin. Nyt siinä tosiaan HAL-anturit on tuolle kampuralle, mikä on Orkissa, ja sitten on tämmönen tuplavanoksen nokkauksen anturi tuolle nokalle, niin saadaan tuo sekvelinen ruiskutus ja sytytys pelaamaan tässä näin, niin se pitäisi olla siinä. Ja nyt kun me viskataan tämä, okei mä pitää olla letkuten ovista takaisin, niin viskataan imusarja paikalle seuraavaksi. No niin, ja nyt ennen kuin imusarja pistää paikalle takaa suuttimet tänne kiinni, niin on helppo pistää asennella kaikkia. Tosiaan suuttimet tuli juolosta ja tässä on lappuja, niin se ei oikeastaan sille huoltoon tullessa ollut mitään vikkaa. Todennäköisesti, niin kuin mä vaan arvelin, että siinä käy, että näin mulla jää se pussiin VD40 pyörimään ja VD40 mä sitä testasin. No, todennäköisesti se liivottanut suuttimet auki, mutta se, että mä en olisi luottanut siihen, että toimiiko ne suuttimet sen jälkeen oikein. Että mä halusin joka tapauksessa testattavaksi. Koska tämä huolto ja lopuksi maksaa hirveän paljon enempää mitä sitten testaaminen, niin menipähän huollossa. Ja näkee tästä nyt semmoiset, että vaikka ne on 630 nimellisesti nämä suuttimet. Tämä virtaa joku 670, 660 oikeasti 3 parin paineella ja sitten 3,5 paria on tuo Orkis bensapaine näistä, niin se on yli 700 kuutiota hyvinkin. Niin. Eli vaikka tuonne 630 olisi vähän nihkiä viinalle noille mun tehotasoille mikä on, mutta nämä suuttimet kumminkin virtaa oikeasti jonkun verran enemmän, niin ei pitäisi olla sen puolesta ongelmaa nämä pinnekään suuttimet. Sitten tehon kasvattaminen ei ehkä näillä onnistu, mutta todennäköisesti mä en ole ainakaan ihan hetkestä tekemässä, niin nämä suuttimet nyt saa leivata. Ja näihin on näköjään tullut tällaiset tuunikin malliset kumitkin tänne. Tiiviste kumitkin tänne näin. No. On ainakin puhtaat nyt, jos ei mitään muuta. No niin, nyt me koitetaan pujotella tämä imusarja paikalleen ja sitten me lähdetään liikkeelle. Tämä pitäisi mennä tuolta.
Jep, ja imusarin kiinnityksessä ei sillä mitään ihmeellistä ollut. Valitettavasti aika oli tässä vaiheessa mennyt parikin päivää kaiken maailman ihmeongelmia, mitkä ei autoon liittyisi mitenkään, kuten esiin puuttuvan ohjaustyöstöjen paljon pulttia valehtelematta toista tuntia etsin. Ja epätoivoisena koitin etsiä korvaavaakin ja muista vehkeistä, kunnes lopulta löysin sen hanskan alta, mikä otin kädestä pois, kun sain itse pumpun paikalle. No, vaikka aikaa näinkin mitättömältä tuntuvaan tekemisen määrään nähen oli kulunut valtavasti, halusin vielä laittaa koneeseen uudet tulpat ja koittaa sitten käyntiin uudella moottorin ohjauksella. No niin, ennen ekaa starttia mä vielä vaihan nuo tulpat tuohon erilaisia, eli mulla oli tämmöiset, vaikka aikaisemmin niin puhuttiin niistä vanhassa jaksossa sitä NG-Core PKR 8X-tulupista, niin ne kyllä sinänsä pelasi, mutta tuo Viinan kanssa on vähän semmonen, että vaikka se tykkää kylmistä tulupista, niin se myös eikä nakuta, niin se hehkusyttää herkosti, eli siellä kärsi olla kuumia pisteitä ja sen takia tuolla konetilassa sen takia käytetään kylmiä tuluppia, mutta se Iridium tulupissa tosiaan tuo kärki on todella ohut ja se on todella kuuma se kärki siinä, niin se ei oikein palvele sitä tarkoitusta, että meillä on kylmä tuluppa, että se ei hehkusytytä, niin sitten me käytiin ihan tästä normi 7 NGK-tuloppa, eli tuluppa, eli PCPR 7 ES, mutta se, että sehän olisi varmaan vielä pykälää kylmempi olla tuolle noin, niin sen takia mä vaihan nyt tämmöset NGK, mitä nämä on, PCR 8 ES, eli tuo on vielä pykälää kylmempi tuluppa, että tuo on pikkusen tuo kärki erilainen, että muuten samainen tuluppa, että mä kokeilin näitä pisteitä, miten nuo pelittää, ja sen takia, että nämä tosiaan maksava muutama euron kappaleen, niin jos on toimivat tulupat, niin erittäin hyvä siihen nähdä, että ei maksa lähellekään niin paljon kuin ne Iridium tulupat, niin kokeilepa näitä laittaa tuohon. Jees, sehän tärähti käyntiin kuin panmun alta, vaikka tankissa oli vielä pari vuotta vanhat E85. Kone vaan täytyy heti sammuttaa, koska siinä kaiken sähläyksen keskellä oli nuohtanut kiristää öljynsuodattimen kannen ja se kerkesi sieltä välistä jo tuossa työntää varmasti litran verran öljyä. Että se siitä siistitä konehuoneesta. No, ensi kerralla jäi lähinnä sähköjuttujen ihmettelyä ja laatikon poiskäyttö, että eiköhän tämä saada liikenteeseen ennen kesäkuun rotapäiviä.